Se veti, joo, vedit liikaa semmonen. 80. Limbo. Tällä radalla on... Oi joo, ei ohjannut. Muutettu tuolta mineistä ja meteistä, joka on vähän loivempi. Ihan aikaa kuitenkin 8 sekuntia tässäkin luokassa. Kovin paljon tuloksia ei vielä tässä luokassa ole tehty, joten... Hyvät mahdollisuudet on vielä hankinnoille päästä. No just, Jaana teki sen. Ja vapun kunniaksi tuolla meidän puutteissa on kaiken näköisiä herkkuja sitten.